Voi mahdoton paikka. Hyvää iltaa vaan juu tota noin. Mie kuulkaas monasti tykkään tulla tuota saunasta tähän porstuvaan hiukan lueskelemaan iltalehteä ja nauttimaan tämmösen pikkasen kahvi. Oho. Tää on kiva tällainen kukkiva tölli tää minun paikka. Joo, nyt minun tässä iltalehti on tässä. Mitäs tässä? Voi hyvänä sylvi. Reterikki. 79. Karu diagnoosi lääkäriltä. Nuori mies ja törttöillyt sillä lailla, että lasarettiin joutu. Katsotaan, mikä tää. Jaaha. Reterikki on näköjään kaatunut ja joutunut sitten lasarettiin. No kyllä on ollut kummonen tälli. Kyllä pikkusen enempää pitäisi kyllä kestää tuolla. Eikö Reterikki on vanha nyrkkeli? Niin kuin olen minäkin. Miehän nuorena muun muassa muksasin Kimmoa. Joudun mie kyllä sitten lasarettiin kerran itsekin, mutta minun hoiti siellä semmonen samoileva hoituri. Kyllä tämä hoito osoittautui neroksi myöhemmin. Joo, minä olin niin kipeä ukkeli, että siinä jouduin sitten pötköttelemään. Ja hirvee tonne lasaretin pöperät, voi taivas. Se taisi olla vellun pitopalvelu, kun sinne toimitti. Joo, pirisen vellu. Kyllä. Ja hirmunen jallun pihtaa ja vellu ties, että minä tykkään nautiskella tota noin, jallua pitsi takissa. Eipä tarjolla. Jaha. Sittenhän täällä onkin näköjään tätä politiikkaa. Täällä on Tuomio ja Erkki. Ovat laittaneet värikuvan Erkistä. Joo. Ja sitten tässä on meidän resusten. Alexander Stubb on laitettu oikein pilakuva hallusta. On oikein ylioppilaslakki päässä. Ei kyllä. Tossa hatussa ei vilu tule. Jaha. Sitten on näköjään, kato, kevät on tullut. Siellä täällä on pikkusen lunta vielä, mutta on kyllä asfaltti. Tossakin on sotka lumessa. Jaha, sirkus tuli Malmille. Aamu paljasti röyhkeä raskauksia. Ei hyvänen aika. Kyllä minun nuoruudessaan raskat tumpattiin pussukkaan. Ja vieläkin pukkaan kassi. Vien kulkaas rosku. No. Otetaas vähän tota Kaijako. Sitä mien suostu edes lukee nimittäin. Kyllä Kaijalla on vaatimaton äly. Vitsisivut. En lue. Nää on hassua ja turhaa, mutta en lue. Kyllä näin on. Täällähän on tää radiojuontaja Minna. Tämä rillipää kuukka. Joo, no, sehän on näköjään kuulkaas Lahreesta lähtis. Sitten on formulasivut. Siinä on Ferrari jäänyt suoraan kuule lähtöruutu. Siellä kuski lämmittelee. Eikö auto tarttu? Varmaan roskia läpässä. Muista hanaa, jos saat sen rottelos liikenteeseen. Meikäläisellä on tallissa kuulkaa semmonen kervoletti, että me lähden kohta viemään letukkaa paanalle. Jaha, Ville Haapasalo. Eiks tää joka ravaa siellä Venäjällä yhtenään? Onko tää nyt sit semmonen ruskilänkkäri? En tiedä. Joo. No niin! Viihde- ja kulttuurisivut. Täällä on iso juttu Liukkosen lipasta. Se on ehdottomasti minun mielestä paras artisti. Keikkakin näyttäisi olevan perjantaina 10. toukokuuta Lahdessa ravintola Pikkuhanhessa. Vielähän kuulkaas tästä sinne. Jukolauta, kun on sivut ja en koko lehteä enää lue. Se on varma. Ja pyyhkeitä pyyhkeikin kehä. Mie naukkasen tästä pikasen limpsan. Ja nyt me lähden sinne Pikkuhanheen. No ei nyt. Katotaan tähän perään yksi video, kun tämä tähtiartisti Liukkonen soittelee huuliharppua. Se
se on hieno. Soitin paljon, ovatte toivoneet, että voisiko sitä harppua vähän puhallella siellä. Niin laitetaan tähän perään nyt sellainen video, missä artisti töräyttää vähän rocketirollia. Niin, pysykää nyt sitten kanavalla takatulloon turpiin. No, katsotaan.